meidän tilannehan vaatii sitä. Puhutaan ja on kiteytettykin jo tuottavuusloikkaan tätä asiaa ja esimerkiksi terveydenhuollon puolella tai yleisemminkin, niin kertakirjaaminen, jonkun tiedon ensimmäinen tuottaminen varmasti säästää monien aikaa, vaivaa, niin välittömiä kuin välillisiä kustannuksiakin. Meillä on tietoa paljon olemassa jo digitaalisessa muodossakin, mutta sitä ei ole koottuna, purettuna, analysoituna eri ryhmille käyttöön, niin kuin kansalaisille, elinkeinoelämälle, muille organisaatioille. Se, mikä ei ole yleisesti tiedossa, on se, että terveydenhuolto on ollut digitalisoitunutta jo 10 vuoden ajan vähintään. Mutta ongelma on ollut se, että vaikka tieto on ollut digitaalisessa muodossa, se ei ole ollut yhteismitallista, yhteen toimivaa, ja tämä on iso haaste, jota nyt ollaan päästy purkamaan. Tämä tiedon hyödyntäminen on se erityinen asia, jota pitää tehdä. Kantahan on yleisnimitys valtakunnallisille tietojärjestelmäpalveluille, kansalliselle terveysarkistolle. Sen näkyvin osa on varmasti sähköinen resepti, jota noin 4 miljoonaa asiakastoimitusta tehdään apteekissa kuukausittain. Kyllä tällä hetkellä tarvitaan aika rohkeita eteenpäin menoja kokeilujen eli pienenkin askelien ja sitä kautta oppimisen kautta. Ja meidän pitäisi saada organisaatiot käyttämään ja oppimaan tästä tiedosta palautevaikutuksena. Digitalisaation määritelmähän kuuluu uudet toimintamallit.